koko tuo järjestys sitten, kun tuonne takasuoran päähän mennään, pikkusopassa käydään, sieltä tulee Markus Paananen Heikki Vedelään ykköspaikalla, sitten tulee Ika Hillilä paratiisin kuljettaja, näin kakkospaikalla, sitten 43 oliko vaihtovirhe? Ihan selkeästi vauhti puolentuu aivan totaalisesti, mutta sen jälkeen sitten veivataan ja saadaan oikein pykälä silmään ja näin sitten homma taas jatkuu. Täältä tullaan ruutulepulle. Tämä lähetön voittaa 32. Markus Paananen menee A-finaaliin. B-finaaliin menee sitten Rautaskoski ja sijoituksen ykköseen 35 numerolla Herranen.